Moikka! Tänään mä kuvaan Milan kanssa videota, jossa me unboxataan meidän joululahjat. Joo, ja sori taustamme, koska täällä on muitakin vieraita. Ja siis me avataan nyt eka tässä nämä lahjat, mitä me saatiin niinku täältä. Ja mä avaan sitten vielä tässä videossa myöhemmin lahjat, mitä mä saan huomenna, kun me viettää joulua mun iskän suvun kanssa. Aloitetaan. Me sovittiin, että me avataan toistemme omat lahjat vipana. Eli nyt aloitetaan. Mä aloitan sitten tämmöisestä. Katsotaan. No niin, tässä tulee hyvä materiaali, kun Mila nyt täällä ekaa joulua. Mikä tää? Mä sain sen auki! Oho! Täällä on, mikä nää on? Polvisuojat. Onks se? Polvituet. Mä sain kengät! Eiks nää ole? Ne on sisäpelikengät. Tämä tulee käyttöön. Tää tuli tällöin. Karkkia. Mikä tää on? Musta tuntuu, että se on vesipullo. Tää on just söpö. Tosi söpö, kattokaa. Kiitos. Sitten mennään seuraavaan lahjapariin. Mä otan tämmösen. Mä otan tällaisen. Joo, tällainen karkki mä uskoisin näin. Joo, mäkin uskon. Jahan täällä on. Oh my god! Ja sitten loput on jotain karkkia. Täällä on retkiluistimet. Mä pääsen luistelemaan. Mutta ei täällä ollut kaikkia. Kaikki täällä on 20. Rahaa on. Tää on sama lahja, minkä Mila avasi äsken. Musta tuntuu, että täällä on samaa, mitä tuolla on. Joo, täällä on karkkia ja sit 20 € sedet. Ja sitten, että päästään Megazoneen, oli myös täällä lahjassa. Mä avaan nyt tällä. No Mila avaa nyt lahja, mikä sai mun kaksoisveljeltä. Sitten mä otan tämmösen lahjan, mikä oli meidän koko perheelle. Ja tietty, sieltä tulee ledit. Mila toivon näitä ledivaloja. Joo. Saatiin suklaarasia. Mä oon nähnyt tätä jonkun YouTube-videon. Tää vaikuttaa hienolta. Ja ne sanoit, että on tosi hyvää. Sitten mä avaan tälle sen lahjan. Painavampi. Mä avaan toisen lahjan, mikä on myös meidän koko perheelle. Täälläkin on suklaata. Mikä tää on? Elina Sofian kirja. Joo, suklaata. Mäkin sain jotain suklaata. Ja sitten ihanat hanskat. No jo hauskat. Eikö ne ole hanskat, kun on sukat? Onko ne? On. Eiku niinpä onkin, sukat. Mikä muu siellä? Kyniä. Kyniä. Sitten mulla on tämmönen aika samanlainen pussi. Täällä on kirjekuori. Täällä on arpoja, mä näen sen tästä. Sitten pörrösukat ja pipo. Mun ei tarvi enää laajentaa mun isäpuolen pipo. Tällaisen kirjekuoren nyt. Hei, mäkin avaan sen saman kirjekuoren. Joo. Jännittää. Ja se on rahaa. Täällä on rahaa vaan. Sitten mä avaan tällaisen painavan. Tää on ihan superpainava. Mun tuntuu, että se on äitiltä, kun tää on tilattu netistä. Täällä on joku pussukka ekana. Täällä on joku pussukka, missä on kuminauhoja. Jotakin treenikuminauhoja. Sitten nyt mä tiedän, mikä täällä on. Eiks tää se ilmajoogakangas? Ilmajoogakangas mun no, äiti, kotiin. Mä siis saavuin nyt tänne Helsinkiin, niin nyt mä selitän vähän paremmin, mikä juttu toi ilmajoogakangas on. Mulla on siis täällä mun Helsingin kämpässä, tuolla katossa, ja tommonen koukku, koska äiti on käynyt asentaa sen sinne. Niin siihen tulee semmonen valkoinen kangas. Mä voin ottaa tähän kuvan, koska mä en ehistä vielä tänään asentaa. Mut joo, tommonen kangas, jonka sisällä mä varmaan aina vaan makailen. Tollasta. Se tulee siis tohon mun olkkariin, joka on myös ihan sikasiistii. Varmaan tuutte näkemään sitä jossakin mun videoissa lisää. Mut joo, menkää takaisin lahjojen avauksen pariin. Ja ihanaa, että se on valkoinen. Ja sitten täällä on aika paljon proteiinipatukoita. Nyt mä avaan tällaisen tosi ison lahjan. Se näyttää pehmeältä. Sitten täällä on tämmönen lahja. Mä näytän tässä välissä, kun millaiset on auki. Tämmönen lamppu. Tämmönen tosi iso lamppu. Toi ole totta. Toi on kyllä ihan sikasöpö. Sitten mulla on tämmönen jättipaketti. Ei riitä mun voimat vielä tää. Täällä on paljon pehmustetta. Kello. Vähänkö hieno? Se on oikeesti aika hieno. Tää tulee varmaan Helsingin kämppään. Siirryn tohon Nellin lahjaan. Ja mä siirryn Milan lahjaan. Eli Mila avaa nyt mun antama lahja ja mä avaan Milan antama lahja. Täällä on joku valo. Täällä on tämmönen sydän koristee valo. Tää on hieno. Keksin tälle jonkun paikan Helsinkiin. Nyt Mila. Oh my god! Oho. Oh my! Ja kuore! Näytä mikä puhelin sä sait. Tällaisen Nellin vanhan, mikä tää on? iPhone XR. Oh my god, vähänkin. Ne on kaikki maa. On. Jee! Tällaistakin täältä koti. Oletko tyytyväinen uuteen puhelimeesi? Olen. Ja me mennään vielä paljon. Mä jatkan tätä videon kuvaamista siis vielä huomenna, kun mä meen mun iskän suvun luokse viettämään joulua. Mä saan varmaan sieltäkin vielä jotain lahjoja. Niin. Avaan ne sitten myös tässä videossa. Joo, nähdään huomenna. Nyt mä avaan siis nää lahjat, miten mä sain täältä Vaasasta. Mä otan tällaisesta.
pehmeä paketti. Eiks tää on semmonen perseen lämmitin? Kiitos mummi. Näin, sä olet se, että mä tuun saamaan varmaan toinen, kun se oli näin Facebookissa. Sitten lisää pehmeitä paketteja. Saman värinen pipo. Mä avaan kaikki pehmeät paketit tässä alussa. Mitähän täällä on? Sukat. Tarvii aina. Sitten tällainen. Okei, mä tiedän kyllä mitä täällä on, koska Noa sai. Eli täällä tuli suklaata ja mitä muuta täällä on. Täällä on tommonen joku kuppi. Mä en nyt pysty avata sitä enempää. Täällä on suklaata ja kuppi. Tää on semmonen ruokalauta. Sitten tällainen paketti. Täällä on vähän hajunut. Mutta täällä on suihkugeeli ja tämä vartalorasva. Bodysopin juttuja. Sitten on tämmönen glitterpussukka. Täällä on hoitoaine. Shampoo. Ja mikähän tämä on? Joku spray-juttu. Mä en tiedä mikä tää on, mutta shampoo ja hoitoaine, niin niitä menee mulla ihan sikana, joten näitä tarvii nyt aina. Sitten kirjekuori. Täällä on joku lahjakortti. Täällä on lahjakortti XXL:ään. Pääsin ostamaan proteiinipatukoita. Sitten on tällainen kirjekuori. Sä avaat näitä kirjekuoria. Nyt mä tiedän. TV. Mä tiesin, että mä tuun saamaan TV, koska mun isäpuoli vahingossa paljasti sen mulle. Se oli vaan kun äiti se, ai niin kun se tulee Helsinkiin, tulee se TV. Sitten äiti se, ei. Mä sanoin, joo, mä kuulin jo ihan sama. Mutta kiitos. Mä saavuin siis kotiin tänne Helsinkiin ja siis mä sain iskältä joululahjaksi TV:n, jonka se oli käynyt asentamassa jo valmiiksi tänne mun kämppään sillä aikaa, kun mä olin ollut Seinäjoella. Niin siis TV on tässä. Tää on ihan super siisti. Myös sen takia, että tästä pystyy katsoa just Netflixiä ja Ruutu Plussaa, kaikkea. Mä silleen tosi vähän katon niinku TV:tä, mutta Netflixiä ja Ruutu Plussaa. No okei, Ruutu Plussaa paljon enemmän kuin Netflixiä. Niin sieltä mä katon kaikkia ohjelmia, joten ihan sika cool. Ja tää on vielä silleen aika iso, joten jee! Sitten vielä viimeinen. Voltin lahjakortti. Vähän saan tilattua ruokaa. Hei, nähdään, mä suon. Mä saavuin siis nyt kotiin ja mä näytän vielä muutaman lahjan. Eli mä sain siis vielä paistinpannun, koska siis oikeesti tää tulee käyttöön. Tarvitsin uutta paistinpannua ja tää on vielä ihan sika kiva värinen. Tällaisen sain vielä ja sitten tällaiset valkoiset lakanat, missä on tällaisia kukkia. Ja sit myös moni sukulainen laittoo mun tilille rahaa tai antoi käteistä rahaa, niin niitäkään mä en tässä videossa silleen näyttänyt. Mutta tässä oli kaikki mun tän vuoden lahjat. On ihan super kiitollinen kaikille, jotka antoi mulle lahjoja. Tykätkää videosta, tilatkaa mun kanava ja kertokaa alas teidän lempijoululahja, miten saitte. Joo, hei!